mä teen teille vihdoin tätä leivontavideota, josta mä puhuin teille jo 3 viikkoa sitten, että haluaisitteko te nähdä tällaisen videon, miten mä leivoin sen mansikkajuustokakun. Ja nyt mulla sitten vihdoin löytyi aikaa työn ohella tehdä tällainen, joten tänään leivotaan. Eli tässä on nyt kaikki ainekset, mitä sä tarvit tähän leivontaan. Ja mä laitan ne tonne alas silleen tekstinä, koska tästä nyt ei varmaan näe niin hyvin. Ihan ensimmäiseksi otetaan tällainen irtopohjavuoka ja sitten laitetaan siihen tolleen leivinpaperi pohjalle. Ja mun ei varmaan tarvi selittää, tästä näkee ihan hyvin. Ja nyt aloitetaan varsinainen kakun tekeminen, eli mä ostin tässä Daniela keksejä. Ja siinä ohjeessa lukee siis digestive keksejä, mistä mä katoin tän ohjeen. Mutta mä itse tykkään tällaisesta suklaisemmasta pohjasta, joten nyt on siis tällaisia Daniela-keksejä ja mä en ostanut dominoita, koska ne on niinku euron kalliimpia, joten ja nää niinku ajaa asian ihan hyvin, joten Danielat saa kelvaa. Ja mä laitan tän koko paketin tällä kertaa. Viimeksi mä laitoin 300 grammaa niinku ohjeessa, mutta mä tykkään näistä kekseistä siinä pohjassa, joten niitä voi olla vähän enemmän. Mutta nyt laitetaan nää siis tänne muovipussiin ja murskataan ne muussiksi. Sitten kun keksit on murskana, niin sitten ne kaadetaan tuohon kulhoon. Sitten otetaan 85 grammaa margariinia ja sulatetaan se mikrossa. Sitten toi sulatettu margariini kaadetaan tonne keksimurojen sekaan ja aletaan sekoittaa tasaiseksi. Ja siitä ei tosiaan tule sellainen märkä tai semmonen, että se voi vaikuttaa tosi kuivalta, mutta se on ihan hyvä. Sitten tää seos kaadetaan vuokaan ja tasoitetaan pohjaksi. Mä palottelin noin mansikat 4 osaan per mansikka, koska mä halusin, että niistä tulee sellaisia aika littanoita. Ja ne laitetaan siis tuohon pohjan päälle sitten lopuksi. Seuraavaksi räästetään toi puolikas suklaalevy ja sit se laitetaan tuohon mansikoitten päälle. Tän jälkeen laitetaan noin liivatelehdet likoamaan kylmään veteen ja niitä siis tulee 7 kappaletta tuohon. Nyt aloitetaan tää varsinainen täytteen tekeminen. Eli ensin laitetaan tota Flora vispiä ja vatkataan se vaahdoksi. Sitten kun on tullut vaahtoa, niin voidaan laittaa ne loput ainekset sinne ja ne vaan yksinkertaisesti läntetään sinne ja sekoitetaan keskenään. Tämä täyte on nyt muuten valmis, mutta tarvitaan vielä ne liivatelehdet, eli otetaan ne sieltä kylmästä vedestä ja laitetaan kuumaan vesitilkkaan, jonne ne sulaa. Ja sitten kun on sinne sulanut, niin sitten se kaadetaan sinne täytteen sekaan. Nyt kun täyte on valmis, se kaadetaan tuohon pohjan päälle ja jätetään jääkaappiin yön yli. Ja mä suosittelen jopa 2 yötä niin kuin ennen kuin sitä syö, koska musta on paljon parempaa 2 päivän päästä.
joku on hyytynyt yön yli tai kahden yön yli, niin se otetaan irti tuosta vuuesta. Ja kannattaa sitten tosiaan avata toi kunnolla, koska mä en avannut sitä kunnolla, mutta onneksi ei hajonnut, mutta se olisi pitänyt avata enemmän. Ja kakunhan voi koristella miten itse tahtoo. Tässä on tällaista mun pientä koristelua. Siitä ei tullut samannäköinen kuin edellinen kakku oli, mutta tästä tuli muuten paljon parempi. Kuvauksesta sitten löytyy nämä tarkemmat ohjeet ja vielä ne ainekset tarkasti. Ja muistakaa tykkäillä tästä videosta, jos tykkäsitte ohjeesta ja muutenkin. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moi moi!